Nokian Short Course Race. NSCR 2010. Latvia lähtee. Ylipaikkoista yhdistytetään ohjelmoinnissa ja normalisaatioon. Lahtavia korottaa. Siinä autonomia Sakko Anttiveerta. Vertaa jo hieno ohitus, siinä vaan mennään. Sitten mukaan Kyylikottelusta olla, kun ei mennä mitään. Lahti, jos on sen jää Verkka meni pitkin koululle. Siinä on tiukkaa sisäkärjessä. Lahti ja Verkka. Verkka kaataa tuohon löyttiin. Alastuu Lahdelle vähän hengähdysrauhaa. Aikaa on vielä sitä paljon. Aina tullaan ehdotusta. Lahti Verkka, Suuripää, Kuusela ja Lehmiin. Lahti tulee siihen toista kierrosta. Suuripäällä ohjelmaa. Lehmiin saa kilaa, kun on ihan niin. Just näin hienoa kierrosia aloittaa. Nyt on kyllä Lahti vetänyt pohjusrauhaa, joten on Verkkaa matkaa. Nyt jää Lahti itse kiinni vähän, mutta ei mitään hätää. Verkka tulee tästä. Suuripää ja Verkkaa, niillä on pikkuisen kisaa. Nämä on tosiaan nelivetosia autoja. Nämä on pikkuisen enemmän käyttäytyä loukkia vähän enemmän kuin on suutaan vartaan nopeasti ja hyvyssä. Täällä tulee kärsiauto. Lahti tulee ja ottaa siinä toista autoa kiinni, ottaa sitten ottaa tilaa kanssa. Ja Lehmiillä pikku ohjelma, sitten nostaa ja kääntää auto tietysti ykköseen. Ja Lahti punalaisen auto johtaa, että tuossa liikaa kisaa Kuusela ja vähän kiinni nyt. Siinä on nyt Lahti ja Verkka on 20 toisesta. Lahti hyppää sikkohyppää ja Verkka on heti perässä. Nyt päätyy sinne keskimuutti. Ja Verkka kaataa sinne. Lahdella on ongelma täällä 40 paikan. Ei saanut vielä mennä. Ei mennä. Kuusela oli jo ohitse. Kuusela nyt kierrottava kuin Verkka. Sitten kaataa Suuripää löytyy, niin on vaikea mennä väliin, kun autoja tulee monesta suunnasta. Meksiinille ekat miehet on sitten nähdään. Jumala Suuripää. Ja siinä menee Verkka. Meni Kuuselasta ohi nätisti. Ja jäljessä on Jani Lahti antaa 7 minuuttia. Verkkaa edellä Verkkaa ja ratkaisuja, joka on odottaa kahtoinen. Ja tulee juuri Lehmiin kanssa Oulun Lehmiin. Ja Verkka menee Lehmiin sen verran jäljessä ja antaa tietysti tilaa siihen otsikirjoitettu. Ja siinä tulee Lahti näihin löytyihin, Suuripää perässä, mutta Suuripäällä on kierrotanut jäljessä. Ajaa Lahtiekään identtisen paikkaan, mikä edellisellä kierroksella. Lehmiin kohdittelee Lehmiin kohdittelee ja Mika Kuusela, joo Lehmiin hienoista rekollista. Siinä ei saa näkkiä finaalia, kaveri ottaa toisessa huomioon suopaikkaa. Sijoituksista ne ei saa kuulua ja silloin kun ei saa eri kierroksia, annetaan tilaa Suuripää, niin kun mokamutonesta astaa ja menee nyt. Lahti jäi jumiin vähän, sen joku nostaja auttaa. Suuripää on tilaa taas. Nätisti ja jo minuutti vielä jäljellä. Lahti johtaa, menettää sekunti. Verkka tulee ympäröityy, Lahti syssää Verkka pahaa paikkaan. Siinä on minuutti jäljellä ja ero on joku 10-15 metriä. Nyt täytyy vaan Lahden pitää pakka takasta, niin Verkka ei saa kiinni, mutta jos pieni pomma tekee, niin meitä on tämmöisiä omia oleita. Onnistunut jäljellä vähän ei vaikka kierrosta ja kiertoista voi ajaa. Siinä on kärkikakkuinen liukkaalle juuri ja Lahdella oli autolla suoraan, niin ohjaustyössä vai muu, mutta nyt kuitenkin ykkösauto ja kakkosauto isolla hypyllä. Verkka ottaa kiinni. 90% ajasta vielä yhden kierroksen. Ja yhden kierros lähtee, se ratkaisee kyllä tänään poistaa. Nyt täytyy
pää kylmänä Lahdella ja vähän alulla kiinni ja Merta menee kääkiin. Kärjessä 2 kiloa. Sitten saatuu Honkkari Lahdella ja nyt saatuu Meeralla traktori. Nyt tulee tiukka loppu. Viimeinen köyhtyy tuolla maaliin ja Lahti saataa ja saataa Mertakin ja Merta ja Lahti vielä. Ei saatana. Ja Lahti voittaa Merta toinen. 92 sekuntia. Kuutena suuritaan. Join ours YouTube group, Short Course Team Finland.